Joo, tässä taas. No, niin kuin useasti sanonut, mä pidän presidentti Trumpia vähän törppänä, mutta sillä on hemmetin hyvä viihdearvo. Ja siellä taustalla on vähän muutakin. Nythän tässä uutisoitiin sitä, että miten Trump kritisoi Japania siitä, kun se on liittolaismaa, että miten, että jos Yhdysvaltoihin hyökätään, he voivat seurata sitä Sony-televisiosta. Eli tässähän on se perusjuttu, että mitä se piti haastattelu, että Yhdysvaltojen täytyy auttaa Japania, mutta Japania ei ole velvoitettu tulemaan Yhdysvaltojen apuun. Tässä on aika moni tahoinen. Siis perusjuttu on tässä se, jos Japanin kimppu hyökätään, perusjuttu Kiina, ja sehän on se iso kilpailija ja muita, niin Yhdysvallat tulee auttamaan sitä siinä vaiheessa. Ja reilisesti sanottuna hemmetisti toivoisin ainakin, että tulisi auttaa, ja suosittelisin, että Eurooppakin menisi hemmettiin VK heti auttamaan sitä. Ja Kiina on kommunistinen puolue hemmetin vaarallinen tilanne. Mutta tässä on taustalla vähän muutakin. Nythän sanotaan, että ne kritisoi ja muita rikkoo liikkolaissuhteita ja muita. Mutta kannattaa muistaa muutamia pikkuasioita. Nykyinen pääministeri Japanissa on se Abe vai mikä se on siinä, niin se on kritisoinut ja yrkii muuttamaan perustuslakia, joka laitettiin toisen maailmansodan jälkeen, että Japanilla ei olisi puolustusvoimia ja muita, vaan itse puolustusjoukot. Nyt se on muuttumassa. Japani alkaa varustautua. Sillä on itse asiassa joku helikopteritukialus, joka on muutettava lentotukialuksessa ja muita. Samoin se parantaa laivastoa, ohjusten torjuntaa ja muita. Tämä on aika erityisesti mennä Kiinaa vastaan. Ja ihan oikeasti raadallinen tilanne. Jos muistaa toista maailmansotaa, niin Saksa hävisi sen takia keskusvallat, kun oli se uppoamaton lentotukialus Englanti. Sinne vietiin valtavasti resursseja ja kaukopommitteja, sillä tuhottiin se sinänsä. Sama juttu niin kuin Etelä-Korea, Japani, Taiwan ja jossain määrin ehkä, en tiedä onko Vietnam tulevaisuudessa, Filippiinit ja muut vastaavat tulossa siihen mukaan. Kiina pyrkii vaikuttamaan niihin kaikilla tavalla ja ne vastustaa sitä. Jos mahdollinen konflikti tai muu tulisi, niin Amerikka menee auttamaan ja Japanilla on silloin, jos se muuttanut tämän näkemyksensä, se on parempi puolustuskyky. Tämä Yhdysvaltain presidentin, tämä Trumpin puhe oli suunnattu myös Japanin kotimarkkinoille. Luuletko, että se tiedä tätä Aben kanssa? Se on varmasti puhunut. Tai ainakin tietää, että se siellä se pääministeri Abe haluaa, että tulisi puolustuskykyä lisättäisiin ja muita määrärahoja ja niin poispäin. Ja meissä jossain määrin vastustetaan, mutta se on kallistumassa vähän kai sinne puolustuskyvyn suuntaan. Tämä oli myös tehnyt vaikutuksen sinne Japaniin. Japanin armeija ja laivasto on nousemassa. Etupäässä laivasto kuin saarivaltakunta ja niin poispäin. Trump haluaa, että sillä on suurempi vaikutus. Se on jo aiemmin se kritisoi Eurooppaa ja muita, samoin muita Persianlahden maita, että minkä takia me ollaan täällä, että itse hoidan näitä asioita ja alueita. Se pyrkii sillä tavalla saada muita vastuuseen sinänsä ja pyrkii vähentämään Yhdysvaltain sitoutuneisuutta ja rahaa siinä ja riskiä. Tämä on hyvin merkittävä sinänsä. Ja ajatelkaa tilannetta. Yhdysvallathan pyrkii keskittymään Tyynelle merelle. Ei se enää välitä, mitä Euroopassa tapahtuu. Venäjä uhkaa, no jossain määrin se kyllä välittää, mutta ei enää niin merkittävästi. Se haluaisi irti koko jutussa, antaa eurooppalaisten siivota oma sotunsa. Ja siitähän on merkkiä, niin kuin sanoin, Nord Stream ja kaksi vahvista, ja kohta tulee kai pakotteita, että tehdään joku juttu siitä. Mutta se haluaa Japanin nyt ottavan vakavan tilanteen. Eli Japanin, jos se parantaa laivaston ja armeijan ja muun iskukykyä, puolustuskyky paranee. Sen enemmän laivoja ja muita, ja ehkä lentotukialuksia. Silloin se on aikamoinen iso uhka Kiinalle, ja aikamoinen tulppa siinä edessä. Kiinahan elää sillä ulkomaankaupalla, jota käy sen satamissa. Miettikää, katsokaa kartta. Japani, Taiwan, Etelä-Korea. Jos sota syttyy, eikä käytetä ydinaseita, toivon mukaan ikinä ei. Tai jonkinlainen laivastokonflikti, että kukaan ei ammu, mutta kauppa pysähtyy. Ja Kiina ei yksinkertaisesti tule hyvin vakava paikka. Ulkomaankauppa toimii niin kuin jossain määrin Etelä-Korean, Japanin, Taiwanin suunnalta ulospäin. Mutta Kiinalle tulee pikkusen ongelmia. Ja kyllä niillekin, muillekin tulee ongelmia, mutta ei ehkä siinä määrin. Täydellinen kauppasaarto Kiinalle. Eli Trump on nyt pistämässä Japania ja muita vastaavia, kun ne laittaa enemmän rahaa, niin se helpottaa sitä painetta ja vastuuta, mitä Yhdysvallat joutuu tekemään. Ja kun ne on lähempänä, ja samoin sinne ei tarvitse omaa vertaa vuoduttaa tai vastaavasti taloudellisia sitoumuksia ja muita vastaavia. Yhdysvaltain painopiste on siirtynyt sinne Tyynelle merelle. Ja Kiinaa vastaan. Se on se nouseva kilpailija, kuten on puhuttu. Ja sinänsä hyvin vaarallinen sellainen.
niin kuin sanoin, kommunistinen puolue, diktatuuri ja yksinvaltio, se ei ole kadonnut missä. Sinänsä on hyvä, että Yhdysvallat vastustaa sitä. Ja itse asiassa tässä se Trumpi on oikeassa. Japani on demokratia. Etelä-Korea on demokratia. Taiwan on demokratia. Hongkong jonkin asteinen demokratia, toivottavasti se jatkuu. Hyvä, että ne alkaa puolustaa itseensä ja arvoja. Ja Trump pakottaa ne kaikki pohtimaan tätä vakavasti. Ja eurooppalaisia oikeasti, niin, mitäs me puolustetaan? Ollaanko me varmasti sitoutuneet? Eli vaikka tässä sanotaan, että miten Yhdysvallat haukkuu tai kritisoi sinänsä Japani, mutta se kritiikki on aiheutettu, ja täällä on monta tasoa. Ja niin kuin sanoin, se auttaa näitä maita, jotka on huolissaan. Siellä on Japanissa, niin kuin sanoin, Etelä-Korea, Hongkong, Taiwan. Siellä ollaan huolissaan Kiinasta, niin meidän pitäisi enemmän laittaa puolustuskykyä ja muuta, että me ollaan valmis puolustamaan arvoja. Trump auttaa niitä tässä asiassa. No, onko sen metodit oikein tai muita, mutta tämä on fakta. Ja sinänsä on ihan oikeallinen fakta. Eli toivotaan, että tämä ainakin, tässä se tuen niin kuin presidentti Trumpia. Ja eikö Yhdysvaltain painoarvo silloin vähene, jos nämä muut maat, demokratia ja Japani esimerkiksi ottaa enemmän vastuuta omista tekemistä sotilaallinen painoarvo. Eikö se nimittäin vähennä sen Yhdysvaltain vaikutusvaltaa siihen, jos siinä on niin päin? Kannattaa miettiä näinkin päin. Tässä kaikki. Jatkuu.